Terve vaan. Uusi päivä. Uudet paketit. VHS Finland esittää jälleen kerran. Unboxing-video. Monesko tää nyt on? Onko tämä 21. vai 22? No, onhan näitä jo jonkun verran tullut kuvattua. Saamari. Siinä on pari mielenkiintoisen näköistä pakettia tullut jälleen kerran. Katsotaan sitten heti ensimmäinen. Ai, satana. Joo. Yes! Kungfu-taistelija. Tarkennetaan taas oikein. Joo. Kungfuun kosto. Kungfu-taistelija. Näähän on näitä Home Video-julkaisuja. Onpa originaali niin kun, julkaisijan nimi Home Video. Eli siis näähän on tosi pieni julkaisija ja julkaissut tämmöisiä typerää karate paskaa. Juuri sellaista paskaa, mistä minä pidän. Mulla löytyy hyllystä tuolla tota noin niin toi äh, kaikki likoon, mikä oli niin kun, aivan pöyristyttävän absurdi taimaalainen tai TMS sieltä akselilta oleva karate-elokuva, missä oli tämä legendaarinen raiskaa häntä, kunnes hän kuolee kommentti. Kung fu taistelutaito on henkisen ja ruumillisen voimannäytön täydellinen yhdistäminen. Joo, uusinta uutta videolla Suomessa. Ei vitsi, en malta odottaa, kun pääsen pistämään, juntaamaan tämän nauhurin ahnaaseen kitaan. Kungfuun kosto. Vittu, siinä on kyllä nimi. Kungfuun kosto. Miten kungfu voi kostaa? Ja hetkinen, kungfu taistelee ja kungfuun kosto, niin mikä tämä nimi nyt oikeasti on? Kungfuun kosto, kungfu taistelija. No miksei tässä lue kungfuun kosto? No, I don't no. Hänet oli ympäröity joka suunnasta. Hän tiesi olevansa alakynne se odotti vain ensimmäisenä, ensimmäisen sissin päälle hyökkäämistä. Ainoana asena hän oli vuosia satoja sitten ihmeistelty taistelutaito kung fu. Ensimmäinen isku osui kaulaan ja yllätti hänet voimakkuudella. Reaktorio. Reaktio oli ajatustakin nopeampi. Hän ainoastaan tunsi, kuinka hänen vastaiskonsa osui sissin ja kuinka luu murtui. Vielä kolme sissiä kaatui ennen kuin hänet voitiin kaataa. Verenmaku suussa hän vannoi kostavansa. Häneltä ryöstetty rahalähetys oli saatava takaisin. Kaikki tämä on niin jonkun rahalaiset rahalähetyksen takia. Joo, K18. Ai, ai, ai. Tätä on etsitty ja nyt se täällä vihdoinkin on. Yes! Juhu! Ja sitten avattiin seuraava paketti. Kiitos kaupoista lukee siellä kohteliaasti. No kiitos itsellesi. Täältähän löytyy kans hyviä. Jumalauta! Lorenzo Lamas, eli Snake Eater. Ja TV-sarjasta Renegade, eli lainsuojaton. Lorenzo Lamas oli, oli tota noin niin kuumaa kamaa silloin tota niin 90-luvulla, ja tääkin on vuodelta 92 miekka. Perkele, The Swordsman. Joo, tää löytyy muuten DVD-läkin, tota ei multa hyllys, vai olikohan mulla? Ei, mä, mä en enää pysy perässä, Vittu, niitä on niin satoja, yli tuhansia, saatana, niin. en muista, oliko mulla DVD, mutta sen mä tiedän, tää on julkaista Suomessa dvd ja Joo. Itse asiassa nyt en yhtäkkiä muista, että olinko mä edes nähnyt tätä, mutta niin kuin joo, ei tää nyt varmaan mikään, tiedätkö, niin kuin, tiekkö, ihan must on, niin kuin, siis vaikka nyt Loretso pitäisi, niin kuin minä pidän, mutta niin kuin, joo. Hieno kansi. siinä on tämmönen kreikkalainen raunio, ja sitten tuolla on, siinä näkyy niin kuin tähtiäkin, että onko tää joku space-homma. En mä usko. Tää on varmaan joku tämmönen Highlander-apinointi. Alright, sinne vaan, muitten sekaan. Yes, Sitten on, ai ai ai, Steve James ja Musta Kapina. Vittu, mikä nimi, niin oikeesti. Siis tästä tulee mieleen tänne niinku 70-luvun Blacksploitaatio-leffa, mutta kysehän ei ole niin vanhasta, vaan tämähän on 89 tehty leffa. River Bend. Musta Kapina on kyllä mun mielestä hu huomattavasti parempi titteli. Showtimein kasetti ja siinä on Steve James kaksi kakspiippuisen haulikot ja kiväärin kanssa, tota noin niin siinä poseeraa ja tietysti lihakset paljaana. Seriffiä ja Riverbendin valkoista väestöä odottaa yllätys. Ai, ai ja se on Steve James pullistelevinen pullistelevine lihaksineen. Ai ai, odotan kyllä tätä paljon. Oho. Seriffi raiskaa nuoren neekeritytön. Onpa se. rasistisesti ilmahistu näin niinku, nyky... Hyvä neekeri on kuollut neekeri. No joo, siis tää vaikuttaa just niin kuin se, mutta teiltä, aidolta black elokuvalta Oi, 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 oi. Kommentteja elokuvista odotetaan innolla, sillä minä en ole tätä, tätä, nähnyt aikaisemmin, mutta pian olen. Ehkä se pitää pistää live sitten tänne Facebookiin, kun mä katselen siitä, vai mitä mieltä oot. Totta kai te haluatte se. Ai, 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 ai. Yes, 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 sitten oli vielä. Sitten oli vielä. But the Chad, eli Chud 2, kuun leikattu versio. Muistaakseni tosi perseistä tää leffa, mutta hei, come on, se on Chad. Ja täällä on näitä, tota noin, niin tämmöisiä vähän niin kuin Sword of Zombeja oli tässä. Ja on, on nähnyt tämän joskus, mutta niin kuin mielestäni, muistaakseni se ei kyllä laadulla päältä huono huimannut kyllä, mutta niin on kyllä mun mielestä ihan katsottava leffa. Joo, mutta niin tämä, on niin mielenkiintoinen siis niin nähdä uudestaan sitten, mutta en tiedä vitiks, mä katsoin leikattua versio, mutta anyways, taitaa olla poltettu DVD jossain vielä jemmassa. Mutta, ei mikään älyttömän harvinainen kasetti. Anyway, tulipa hommatta. Ja hei, sitten Meillä on täällä uutena osuutena on lahjoitukset. Eli mulla on tässä kaksi lahjoitettua elokuvia, josta ensimmäinen on Afrikan saalistajat, komea kansi, Jes Frankon elokuva. Muistaakseni lähes katsomiskelvoton, mutta niin olihan tässä hetkensä, muistaakseni oli todella huonosti tehtyjä niin toimintakohtauksia ja huonosti tehtyjä lentokoneen pakkolaskukohtaus tai joku vastaava. Mutta niin Jes Franco on aina huonon laadun tai ja tämäkään ei varmasti, ei ole, siis ei ole tämäkään poikkeus siihen. Joo. Jumalaude, jumalaude. Ja sitten vielä viimeiseksi loppuun tähän Stephen Kingin. Se. Joo. Tämähän on monien kirjassa tämmöinen klassikko leffa, varmaankin johtuen siitä, että tämä on muksuna katottu sitten. Ja olihan tämä nyt silloin varmaan vähän jännä, että siinä oli tämmöinen pelle ja se oli tosi evil ja sitten lopussa oli tämmöinen monsteri. Äh, sinänsä hy hyvin tehty ja tälläin, mutta niin kun, äh, tämähän on minisarja ja niin kun lähes kolmen tunnin kestollaan, niin ei saakeli. Viimeisenä mä katsoin, niin kyllä se, kyllä, kyllä se kuule pitkä sessio oli. Mutta joo, tästähän tulee remake ja se on varmasti täysin perseistä. Eli jos nyt haluaa paholaispelle nähdä, niin kyllä mä varmaan suosittelisin, että tai kannattaa katsoa tämä, tämä, vanha alkuperäinen It. Mutta joo, en ole mikään Kingin suuri ystävä, joten, joten niin, uh, lähinnä kuriositeettina niin sain tämän sitten hyllyjä. Tämä pysyy. Lämpimästi kiitokset lahjoittajille sitten. Yes. Ja jos haluatte lahjoittaa mulle jotain, ei mitään vitu Titanicia tai mitään Forest Campia tai Saving Private Ryania, vaan jotain tämän tyylisiä leffoja, niin ottakaa, kulka kulkaa yhteyttä muhuja. Niin mä innolla otan kyllä tarjouksia vasta. Mutta hei, tässä oli tämmönen, tämmönen, tämmönen vhs tällä kertaa. Ja tuota noin, niin palataan sitten hyvin pian asiaan. Hehehe. Gutaa tulossa. Moro!